It's your boy. Tänään Pepe, painu Pepe. Pepe. Oi hiljaa. It's your boo. Jusu, päivää myöhemmin. Mä siivosin, mun setuppi on silleen niinku suht uudella tavalla järjestetty. Mun mikki on fiksattu ja mä pyysin väkeä laittaa sellaiseen juttuun, kun saa viestiä. Snapissa ja sit YouTubessa on tämmönen uusi yhteisöpaska, missä väki myös haluaa, että mä teen room setupin, vaikka mä en ymmärrä miksi, mutta mä voin tehdä se jossain vaiheessa. 3500 ihmistä, joista 85% haluaa, että mä teen sen. Mä oon nyt antanut teille pari päivää aikaa laittaa sinne viestiä. Saraha. Se on jännä, kun ne laittoi mulle, niinku viestiä, niin se oli, se meni suoraan roskapostiin ja se oli niinku tyli arabiaksi tai jotain ja no niin, meillä on tietysti täällä 13V Jusu. Very hot, very single. Vittu mun päätä särkeä vituttaa saatana. Vitun retardi, hirtä itses, hörppää kullia, vittu saatana, oot helari ja autisti, miks ees tulin tänne? Kuin monta tappoa Robloxissa suunnilleen? No, me voidaan käydä katsomassa se. Mulla on 7105 tappoa. Ja 500 kuolemaa. Kattokaa muuten mun pyssyä. Kattokaa. Mulla on kans tämmönen ihmeen katana avattuna. Se on spesiaalitemi ja sua vituttaa, kun sulla ei oo sitä. Tässä pelissä ainoa paska juttu, että tää on legit pyörii paskemmin mun koneella kuin Battlefield 4. You know, ultralla. Joten mulla on vähän semmonen fiilis, että ois aika ostaa uusi näyttis pikkuhiljaa. Kun, niinku you know, vuoden näteimmät pelit ei pyöri. Osuu, saatana. Mä en pysty striimaan tätä yli 30 fps, voi vittu. Ammulla. Joten se on vähän ongelma. You know. Mulla on itseasiassa hauskempaa tätä pelatessa kuin you know, stream. Tai, you know. Miksi sitä vittu kutsutaan lukiessa teidän hate-kommentteja? Onko Santtu saanut Jennalta vieläkään pillua? No, tässä kävi semmonen ikävä juttu, että Santtu ja Jenna eros. Joten, you know. Mitä sun äiti sanoi siihen pornapaitaan? Ei mitään, se vaan... Mä jäin perinnöttömäksi, mutta you know, se on pieni hinta. Oot äijä ja teet taas semmonen juttu, että pyydät porukkaa spämmimään Mikki Muteli jonkun striimiin. No, se oli hauska vitsi kerran ja... Sit se ei enää ollut hauska vitsi, koska kaikki tekee sitä nykyään joka striimissä. Miksi täällä on 3 kertaa myykö sun äiti ilmaisia pillimehuja ja jos se myy, niin ei ne oo ilmaisia? What are you fucking gay? Ootko maistanut paskaa, jos oot niin miltä se maistuu paskalla. Kuin iso piippeli sulla on senttimetreissä? Mä en oo... Mittaatteks te teidän piippeleitä? Mä en edes omista mitään millä mittaa sitä, mutta you know. Missä juustopekoni? Mulla on ikävä häntä. No, juustopekoni antoi meidän Discord-servulla jollekin random äijälle adminit. Ja se bännäs joka ikisen YouTube-tähän meidän servut. Sieltä lähti Roponen. Mä en oo varma, oliks Mauton siellä, mun mielestä joo. Mut kuitenkin Roponen, Hurhur, Pitun, Tikstuu. Mä en oo varma, oliks Raksuplay siellä. Kuitenkin, vittu, se vaan bännäs ne kaikki. Joten, you know, niinku... Sitten me sanottiin sille, että mitä vittu, että on jo toinen kerta, että me otetaan sulta ränkki pois. Ja sen jälkeen mä en ookaan puhunut sille hyvin pitkään aikaan. Pornupo on ihan vitu hyvä. MPAK47. No, okei, tää mielenkiintoinen juttu. Mä olin mun faijalla kahvilla. Vitu hyvät kahvit Mokkamasteris. Aika lit. On silleen, että AK on hieno pyssy mun faija sille. Joo, mulla on 2 AK:ta yläkerrassa niinku. Vois tehdä videon. Mun faija sanoi, että siellä mä käytin katsomassa, siellä olisi niinku ammuksia niihin. Voitais käydä ampumassa. Mä en tiedä, mä voisin kuvaa sen. If you guys wanna. Isän kanssa ampumassa, osa 2. Mut niinku, miten mun pitäisi yltää mun faijan tasolle, kun se on tommonen saatana alfa-uros. Niinku, miettikää nyt. Ja sit tietty, se on hyvä, kun mä sanoin siitä Snapissa, niin skidit on silleen. Se on laiton! Niin kun, millä perusteella mun faijalla on aseenkantolupa ja se on ostanut sen
laillisesta kaupasta Suomessa. Millä vitun perusteella se olisi laiton? Olisitko mieluummin runkkaava pappi vai neitsyt pornotähti? Kuka sanoi, ettei se runkkaava pappi on neitsyt, mutta kyllä mä olisin mieluummin pappi sitten. Vitun huorapenikka äijä, vittu sä saat tykki, kun mä näen sut vittu sudan hakkaa antaa sulle sellainen tykki, että vakuutus ei auta vittu, että saat kenkään huorapenikka vittu. Milloin kevariin? Voisi täyttää 16 eka, se olisi ihan hyvä. Mä veikkaan, ettei tuu derpivideo enää, kun mä varmaan myyn se. Ihan perseestä, kun kuulostaa hellarit. Mulla on sama ongelma kuin sulla. Mut jos mietin nyt, kun vertaa, jos me mennään mun vanhoihin videoihin, olisiko... En mä tiedä, mikä olisi hyvä video. Olisiko tää hyvä? Vittu mä en jaksa, mulla on long... Mitä vittun efektiraiskaus sä toikin on? Kuuntele mua! Jusu and Jouni! Kuuntele mua! Virkonnakuk! Mitä vittua tässä on käynyt? Niinku, mitä vittua? Kanaa! Me otetaan nyt sitten varmaan kanaa. Oot sä ikinä ennen tehnyt ruokaa? Oon mä. Mä en oo. Ja mieti, et mä olin tossa... Mä olin ysillä tossa. Tissit on se juttu. Tissit. Pääksä Robloxiin? Mä yritän kuvaa video. Meinaan, tää laittoi mut äsken Robloxiin, mutta you know. No mä kävin kattomassa Robloxissa paljon mun keidi jo. Koodi. Joo. Se avasi mulle Robloxiin hieno. Se on hyvä. Niin se kuuluu. Se on hyvä se. Voi vittu. Ei se uusi GFOIL-maku tuli. Rainbow Sherbet. Tiedät sä punaisen jaffa? Joo, mutta en oo maistunut. Joo, siis tää maistuu ihan punaiselle jaffalle. Joo. Sulla on hyvä perse. Liifi vai pyro sinne? Kukaan ei katso enää liifiä. Pyro muutti sen kontenttia. Se on lit bangerimies. Onko Marski elossa? Marskan kanssa elossa, mutta se on tietysti tehnyt semmoista, kun mennyt ulos. Meillä on puhuttu kans vähän aikaa. Mulla on vähän ikävä Marskaa ja Pekonia. Kutsikäng, kutsikäng, kutsikäng. Kusikäng, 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 kusikäng. Kutsikäng, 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 kutsikäng. Okei, toi pelottaa mun papukaija. Sori, Pepe. Mikä näyttö sulla on? Ykkösnäyttö... Okei, mun ykkösnäyttö on Ben-Gun 144Hz, joku vitun XL jotain. Ja kakkosnäyttö on Ben-Gun kasa paskaa. Mistä mä maksan 10? Suzuki PV on vitun lit. Pasi Viheraa vai Niilo 22? Pasi on äijä. Mä haluaisin Pasille kahville. Pasi vaikuttaa alfa-urokselle. Mä oon pistänyt sulle nude ja sanoit, että olin vitun kuuma, oon oikees nolla. Voi vittu! Milloin massankaa yhteisvideo? Sit kun se tulee tänne tai mä menen sinne. Matti, hit me up. Onks massa ihana? On. Onks massa bei? On. Nuttaatko? Joo. Kyllä varmaan pinkku ottaisi, koska sille ei oo kyrpää. You know? Viina on ihan vitu hieno keksintö. Toivottavasti sun videosta otetaan mainokset pois ja saat vaan 3ET agua. Jos kaikille on tarkoituksensa, niin miksi miehellä on nännit? Tiesitkö sä, että jos sä imet miehen nänniä tarpeeksi pitkä, niin siitä tulee maito. Kokeilkaa kotona. Koita sanoa yksilaise ilman voice crackia, kiitos. Yksilaise. Mikä tässä on niinku se ongelma? Mä menen nyt nuttaan ihan vitun kovaa. Ime munaa.